Laitahan pikkusen niin sanottua apupaskaa tänne pohjalle. Onko näin, jotta tämä riittää? Riittää hyvin. No niin. Ja sen verran oli, jotta haluttiin pikkusen, että tuossa on 3 tarhaa laittiin ensin luomuna. Kun tämä on samalla sellainen pieni kokeilukin, jotta ei tyhjästä mikään kasva todennäköisesti, että sen näkyy sitten oikein. Ja kun se on tehty asianmukaisen apupaska, niin se on kuin luomuasekin periaatteessa. Valtava, kun on hienon näköisiä jussisiemeniä. Kelepaa istuttaa. Ja tällainen kuohkea, paksu, ruokamultainen maa. Ja perunahan loppujen lopuksi se on niin aliarvostettu ruoka-aine, että siinä mitä kaikkia ravintoja perunas on, niin se on tosi monipuolinen. Siinä on 10 eri sellaisia ainesosia, mitä ihminen tarvitsee. Ja sitten jos ajattelee paljonko se maksaa, niin se on ilmaista ruokaa. Ei kun suomalaiset vain ruokapöytähän. Ei niitä nyt tarvitse kattilassa kerralla yhden vetää, mutta ei muuta kuin ottaa säännöllisesti perunat ruokavalioon mukaan. No niin. Nyt täytetään tuo monttu, mutta katsotaan, sanoo lääkäri. Mä akan tuosta noin. Jumputaan sen vesi. Tuloo viksusti näin. Ja mulla on tapana aina, että aluksi ei tarvitse niin mahdottoman korkea olla tuo harjanne. Mutta sitten kun se on jonkun aikaa siellä muhinut ja näin poispäin, sitten mä oon kyllä laittanut kunnon harjanteen. No. Tämä on muuten puhdas maa, mutta siinä oli muutamia tuosta reunasta. Nämä ei ole varsinaisia, että nämä on helppo tehtaa sieltä kasvun aikana pois tuolta. Mutta maa pitää olla periaatteessa, jotta ei siellä ole juolavehnää. Meillä päin sanotaan villiheinäksi. Se ei kyllä kasva silloin mitään. No ei, kyllä siinä nyt on sitten täyttää paremmin tuon harjanteen tekee. Kun alkaa vähän aurinko lösöttänyt tämän päätöstä. Oi!